Me aloitetaan tänään rukoilemalla. Annetaan kokous Herralle ja sitten niin kuin tiedätte, niin nyt maailmalla ja erityisesti Israelissa on tosi rankat hetket menossa. Eli me rukoillaan nyt tähän alkuun niin, että me rukoillaan Israelin puolesta, me rukoillaan kokouksen puolesta, me rukoillaan rukousaiheiden puolesta. Ja me siunataan jo tässä saman tien niin kuin myös pyhäkoululaiset ja pyhäkoulun opettajat. Mutta teidän ei tarvitse lähteä vielä sinne pyhäkouluun, vaan sitten siinä vaiheessa, kun te näette ne eläinhahmot kävelemässä täällä, niin sitten menkää yläkertaan. Mutta me halutaan nyt olla sillä tavalla niin kuin tiiviitä tänään, mutta odottakaas nyt, kun mä löydän sen. Tässä näin. Jeremia 31:35 alkaen sanoo näin. Näin sanoo Herra, joka on pannut auringon valaisemaan päivää, kuun ja tähdet lakiensa mukaan valaisemaan yötä. Hän, joka liikuttaa meren niin, että sen aallot pauhaavat. Herra Sebaot on hänen nimensä. Jos väistyvät nämä lait minun kasvojeni edestä, silloin myös lakkaavat Israelin jälkeläiset olemasta kansa minun kasvojeni edessä ainiaan. Näin sanoo Herra, jos voidaan mitata taivaat ylhäällä ja tutkia maan perustukset alhaalla, silloin vasta minä hylkään Israelin jälkeläiset kaiken sen tähden, mitä he ovat tehneet, sanoo Herra. Katso, päivät tulevat, sanoo Herra, jolloin Herran kaupunki rakennetaan jälleen Hananeelin tornista kulmaporttiin asti. Nämä sanat on edelleen voimassa Israelille ja se, mitä tällä hetkellä tapahtuu, on niin kuin kauhistus meidän keskellä, mutta me voidaan vedota siihen Jumalan armoon ja sanan, että hän on luvannut pitää kansastaan huolta. Marja, tuut sä mun kanssa. Mä pyydän, että jos te jaksatte eikä ole sillä fyysisiä vaivoja, niin noustaan ylös ja niin kuin sanotaan, niin kuin Elia rukoili, niin rukoilemalla rukoili eikä satanut 3 vuoteen. Rukoilemalla rukoillaan, niin asiat tapahtuu, eikö niin? Kiitos Jeesus. Isä, me astutaan sun kasvojen eteen tänään, Herra, ihan ensimmäiseksi sun oman kansan puolesta. Ja me muistutetaan sua siitä, mitä sinä olet sanassasi sanonut, että sinä et hylkää kansaasi, ja joka koskee sun kansaan, se koskee sun silmäterää. Ja me anotaan, Herra, tässä kohdassa, että sinä liikutat sun ihmeellistä pyhää kättäs, Herra, sun kansan puolesta, ja lopetat tämän kauheuden. Ja Herra, annat sun kansan nousta jälleen, kääntää katseensa, Herra, sua kohti, ja tulla, Isä, tuntemaan elävä Messias, elävä Jumala. Herra, me pyydetään armoa, pyydetään lohdutusta, Isä, niille, jotka tällä hetkellä itkee ja on niin kuin suurissa tuskissa. Rukoillaan, Isä, panttivankien puolesta. Rukoillaan, Herra, niiden perheiden puolesta, jotka on menettänyt omaisiaan. Ja pyydetään, Herra, että todellakin, Isä, sä kääntäisit niin kuin kansasi kohtalon tässä kohdassa. Ja rukoillaan myös armoa meidän omalle kansalle, joka nyt jo niin kuin uutisoi ikään kuin kummallisia asioita. Herra, me pyydetään armoa siitä, että antisemitismi on noussut tässä maassa. Ja Herra, anna se laskee, anna meidän kansan niin kuin nähdä ja Jumala niin kuin kääntyä pois myös omilta pahoilta tehoiltaan. Ihmeellinen Jeesus, tule sinä ja vaikuta, Herra, sun kansassa. Ja Isä, me tuodaan tämä meidän kokous tänään sun kasvojen eteen. Ja Herra, turhaan me rakennetaan kokouksia, jos et sinä ole meidän kanssa, jos ei sun pyhä henki liiku täällä. Herra, sua me odotetaan tänäänkin ja janotaan, Herra, nähdä sun kirkkautta, sun elämää meidän elämässä. Herra, me tuodaan sulle kaikki ne asiat, mitkä meitä mahdollisesti itsemme painaa, ahdistukset ja pahat olot ja sellaiset niin kuin ikään kuin umpikujat, Herra, johon ollaan niin kuin tultu. Ja rukoillaan, Herra, että sä vaikutat niissä ja laitat kätes niihin. Ja siunaamalla, Isä, siunaat myös tätä kansaa, joka on tänään kokoontunut, Herra, tänne. Me tunnustetaan, Isä, että me rakastetaan sua ja me tarvitaan sua. Me halutaan vaan, Herra, nähdä enemmän sinua. Tule, Pyhä Henki. Rukoile, Isä, myös kaikkien niiden puolesta, jotka sairastaa ja meidän ystävien puolesta, joilla on syöpää tai joilla on jotain muita, ei ehkä ihan niin pahoja, mutta kuitenkin niin kuin ikäviä sairauksia ja tauteja ja vaivoja. Ja me rukoillaan, Herra, että me voitaisiin nähdä semmoinen parantumisen aalto. Isä, on sitten kyse sisäisistä vammoista ja ulkoisista vammoista. Että me voitaisiin nähdä jälleen se aika, Herra, kun sairaat nousee ja rammat kävelee. Ja Herra, sun evankeliumia julistetaan tämän maan keskellä. Herra, me pyydetään vaan, että sä oisit antaa meidän nähdä pienten ja isojen alkujen päiviä, Herra, tässä tänään ja tulevalla viikolla, Isä.
tule Pyhä Henki ja kosketa Jeesuksen nimessä tässä tänään meitä kaikkia. Tänään on erityinen sunnuntai. Nimittäin me saadaan pitää vieraanamme Annea ja Päivää. Ja Anne ja Päivä tunnetaan vapaakirkollisina vaikuttajina pitkältä ajalta. Päivä on vapaakirkon pastori kirkollisesta perheestä, isolta kirkolta. Ja Päivä on palvellut vuosikymmeniä tätä meidän omaa kirkkokuntaa, vapaakirkkoa, eri seurakunnissa, päivän palveluksessa ja erilaisissa yhteyksissä yhteisten asioiden hoitamiseksi. Ja tänään Anne ja Päivä on meillä pitämässä esillä vainottujen kristittyjen asiaa Open Doors-järjestön kautta. Ja meillä on ilo ja etuoikeus pitää teitä vieraana tämän iltapäivän. Ja iloitsemme, että olette täällä. Tervetuloa Anne ja Päivä. Ja itse mä oon tuntenut Päivä Sutti sieltä 90-luvun alusta. Ja muistan vieläkin otteita sun saarnoista. Sä olet Raamatun opettaja ja paimen. Ja kiitos kun olette. Tulkaa tähän ja tervetuloa. Jeesus siunatkoon sua. Kiitos. Niin tehköön. Aamen. Ja samoin meitä kaikkia. Kiitän, että saimme tulla tänne arkille. Ja kiitän kaikkia tähän astisesta ylistysryhmää ja vetäjää ja kaikkia. Ja meillä on tänään tosiaan tämmöinen aihe. Saadaankohan me kohta meidän diat tonne seinälle. Hienoa, kiitos. Ja tämä aihe liittyy meihin, tai sillä tavalla on tullut meille lähelle, Open Doors ja vainotut kristityt, monenlaista kautta. Yksi on se, että jo uskontulon alkuaikoina 70-luvulla, niin tämä asia tuli lähelle ja luin kirjoja aiheesta ja näin edelleen. Ja joku lehtikin taisi tulla vuosikaupalla ja kymmeniä kotiin. Ja aina on ollut sydämellä, että osa Kristuksen ruumiista jollain tavalla on kipeä. Ja melko isokin osa. Ja sitten toinen tällainen taustatekijä liittyy viime vuosiin. Kun meillä tuolla Lammin vapaaseurakunnassa oli ainakin 5 vuoden ajan, silloin vuodesta 2015 alkaen, paljon pakolaisia. Ja tullessaan Suomeen, niin he olivat enimmäkseen muslimeita. Jokunen oli kristittykin. Mutta heitä alkoi tulla sinne meidän seurakuntaamme, mikä oli jonkunlainen ihme. Lähetyskenttä vaan käveli ovesta sisään, ei meidän tarvinnut heitä mistään hakea. He tuli sinne ja istuvat siellä viikosta toiseen ja sitten tekivät uskon ratkaisun. Jotkut olivat jo tehneet sen ennen kuin muuttivat Lammin vastaanottokeskukseen. Ja sitten heidän kanssaan elettiin monta vuotta. Ja monia, ne aina toivat kavereitaan sinne, näitä irakilaisia. Aina tuli uusia ja uusia. Oli semmoinen aika, että melkein joka sunnuntaina yksi uusi tuli tai yksi uusi perhe. Ja se oli semmoista opetuslapseuttamisen aikaa ja pidimme heille normaalien tilaisuuksien lisäksi muuta koulutusta, esimerkiksi Alfa Arabic, jossa luento tuli ihan sieltä screeniltä ja Mr. Alfa Nicky Gamble itse opetti siellä videolla ja sitten keskustelimme koko porukalla. Ja sitten Alma Siira-kurssi 2 kertaa, kun vähän väki vaihtui, niin näin. Ja nämä ystävämme toivat sinne uusia kavereitaan ja tällä tavalla he hoiti sen sanoman eteenpäin viemisen siellä maanmiestensä keskuudessa. Ja siihen liittyy niin paljon asioita, mutta yksi sellainen asia on, että kyllä se oli kipeää myös, koska nämä veljet ja sisaret, siellä oli perheitä, oli nuoria miehiä, niin heidän kääntymyksensä Jeesuksen puoleen, niin sitä ei aina Suomen viranomaiset ottanut kauhean vakavasti, mikä on hieman outoa. Niissäkin tapauksissa me tunnettiin ja tiedettiin erittäin hyvin, mutta kyllä heidän kotimaassaan otettiin tosi vakavasti. Ja sieltä kyllä sitten
tuli monenlaista viestiä, se oli todella rankkaa. Siellä tuli ihan murhauhkauksia, ihan omalta perheeltä, ja joku oli painut sieltä Irakista esimerkiksi sitä, että yritettiin pakkovärvätä terroristijärjestöön, ja kun kieltäytyy, niin silloin ihmeestä tulee kohde. Ja siinä meni tietty prosessi, ja oli pakko lähteä vaan maasta, jos aikoo elää, ja sieltä tuli sitten tältä heidän siltä terrorijoukolta tuli sitten aika rankkoja uhkauksia, että kun kännykältä videoa katsoin, niin kyllä mullakin hiukset nousisi pystyyn, jos mulla olisi mitä nousta. Mutta heidän kanssaan paljon iloittiin ja paljon kipuiltiin ja itkettiin ja näin, ja huomasimme, että tämä on aika vaikea paikka. Tässä maailmassa on sellaisia maailmankolkkia paljon, jossa on vaarallista seurata Jeesusta, mutta silti nämä velit ja siskot, niin kyllä ne kauhean iloisia oli ja on edelleen. Ja jotenkin tämä Herran ylistys, se aina menee tänne sydämeen, ja monta kertaa ajatellut sitäkin, että nämä veljet ja siskot maailmalla, joilla on erittäin vaikeita kokemuksia siellä perheissään ja kaupungeissaan ja yhteisöissään ja maassaan, alueellaan uskonsa tähden, niin ne on silti tosi iloisia. Että jotain erikoista on vaan Jeesuksessa. Jotain niin täydellistä, että voidaan pitää hänestä vähän meteliä. Kiitos Jeesukselle. Ja olemme Annen kanssa olleet Open Doors-järjestön puhujalähettiläitä nyt vuoden toistakin muiden töidemme ohessa. Ja tämä puheenvuoro tässä nyt, se liittyy ihan tähän Open Doorsiin siis. Ja tämän meidän taustamme, jota mä äsken vähän kerroin, niin tästä syystä mun teema tänään tässä puheenvuorossani liittyy aika paljon Irakiin. Meillä on sieltä niin paljon ystäviä ja tietysti muutenkin. Ja mulla on muutamia dioja tässä. Ja tähän puheenvuoroon liittyy myös tämmöistä tietopuolista asiaa ja sitten tietysti Raamattua siinä sopivasti mukana ja vähän tosielämästä asioita. Yksi tosielämään liittyvä asia on, että kristityt ovat maailman vainotuin ihmisryhmä. Ja se on hieman surullinen asia tai paljonkin. Ja Raamattu kehottaa meitä, että muistakaa tämä asia, älkää unohtako sitä, että näin on. Hebrealaiskirjeen kirjoittaja, muistakaa vankeja niin kuin olisitte itse kahleissa heidän kanssaan. Muistakaa pahoinpideltyjä, onhan teillä itsellännekin ruumis. Suomennan tämän omassa päässäni sillä tavalla, että samaistukaa heidän tilanteeseensa. Älkää olko kylmiä, olkaa myötätuntoisia ja miettikää, voitteko tehdä jotakin. Nämä asiat mä luen täältä tekstin sisällöstä. Ja koko kristikunnan historia, pari vuosituhatta, niin se on erittäin paljon marttyyrien historiaa. Surullisen paljon, mutta Jeesus kyllä sanoi tämän etukäteen, että maailmassa teillä on ahdistus, joka Jeesuksen luo tulee, niin hän ottaa myös sen puolen samassa paketissa. Me olemme ottaneet asian huomioon ja silti se on kipeää ja silti apuja tarvitaan todella paljon ja myötätuntoa ja mitä kaikkea vaan voidaan tehdä. Jeesus sanoi, että mestarin osa on myös hänen seuraajiensa osa ja myös siunaukset. Hyvässä myös ja muistetaan aina se, että paitsi siunauksia me voimme myös ja tuleekin olla valmiina myös kipuihin tässä maailmassa. Siinä on kuitenkin se hyvä puoli, että nämä kivut maailmassa, ne alkaa jostain ja ne loppuu johonkin. Aamen. Mutta nämä siunaukset, Jumalan valtakunta, sille ei ole alkua eikä sillä ole loppua. Ja me ollaan sen väkeä. Kannattaa sitoutua voittajaan, Jeesukseen. Loppujen lopuksi kaikki on hyvin. Me tiedetään päämäärä, mutta tämä väliaika tässä, tämä on kipeä, tämä on vaikea. Mutta me kestetään se yhdessä. Mä vaivaan teitä hieman, sanotaanko nyt sitaateissa vaivaan, muutamalla numerolla, mutta mä olen varma, että te kestätte sen erittäin hyvin. Kuvitellaan mielessämme tästä päivästä, tai sanotaanko tästä syksystä, vuosi taaksepäin, noin. 22 vuoden syyskuun loppu ja sitten siitä vuosi taaksepäin vielä. Se vuosi, 21-22 syyskuun lopusta, lokakuun alusta syyskuun loppuun.
niin sinä aikana tiedetään tilastoidusti, että kristittyjä siepattiin tuhansia ympäri maailmaa, niitä oli reilusti yli 5000. Sieppausta tapahtui. Kuinka monta on niitä, joista me emme tiedä, se on sitten toinen asia. Ja yli 2100 hyökkäystä tapahtui maailmalla eri maissa kirkkoihin ja tämmöisiin kristillisiin paikkoihin, missä palvellaan Herraa. Reippaasti yli 2000 kertaa tällaista tapahtui. Sä et paljon pysty lukemaan Suomen sekulaarista mediasta näistä, vai onko niitä? Kerrotaanko ne? Vähän nihkeänlaisesti. Että sen tähden on hyvä, että me pidetään asiaa esille ja tuodaan totuutta myös tätä puolta, vaikka se on kipeää sellaista. 4500 ja vähän päälle kristittyä tuon kyseisen vuoden aikana, minkä mainitsin, niin eli vangittuna ilman asiallista oikeudenkäyntiä. Nämä siis, mitkä tiedetään. Toinen asia on myös se, ja niistäkin tiedetään, jotka elivät vankiloissa tuona kyseisenä vuonna ja edelleen tuomioistuimen päätöksillä. Ja se on sitten moninkertainen määrä. Esimerkiksi tiedetään, että Pohjois-Korea, joka on maailman vaikein paikka elää kristittynä, niin siellä kuitenkin on uskovia, Jeesukseen uskovia, ehkä 300 000, jotain siellä. Tarkkaan lukemaan erittäin vaikea tietää, ymmärrämme miksi. Se on niin suljettu maa. Niin kuitenkin tästä määrästä niin 60 000–70 000 meidän veljiämme, siskojamme elää jatkuvasti vankiloissa. Ja kun puhutaan Pohjois-Korean vankiloista, niin ne eivät ole näitä suomalaisia lepokoteja, ehkä sitaatteihin tämäkin, mutta verrattuna puhutaan kontrastista. Niitä voidaan verrata keskitysleireihin. Ja tämä on todellisuutta, surullista sellaista. Ja vielä yksi numero, 5600 ja vähän päälle kristittyä tiedetään tapetun maailmassa uskonsa tähden tuon mainitun vuoden aikana. Ja tämän asian tekee myös vieläkin ehkä hätkähdyttävämmäksi, että 90% näistä uskonsa tähden tapetuista tapahtui yhdessä ainoassa maassa. Se maa on Nigeria. Nigeriassa on myös kristinuskoa paljon ja isoja seurakuntia. Ja sitten Pohjois-Nigeria on myös, se on ihan toisenlainen alue maasta, siellä on islam hyvin vahva ja juuri siellä tapahtuu näitä asioita. Nämä asiat ja monta muutakin tietoa löytyy tällaisesta dokumentista kuin World Watch List 2023 vainoraportti. Ja tässä on kartta. Tuutko Anne vähän aukaisemaan karttaa? Mulla on näitä käsiä on vaan rajallinen määrä. Niin tässä toinen puoli tästä on karttaa ja siinä on oranssia ja punaista niissä maissa, jotka on 50 vaikeinta maata maailmassa. Kuka muistaa nähneensä tuon kartan ennen? 1, 2, monta, tosi paljon, kiitos. Ja näitä, käännän vielä toinen puoli, siellä on hyvin paljon kaikenlaista muuta tietoa, yksityiskohtia maailmalta, vainotilanteesta, niin näitä papereita, dokumentteja on tuolla, teimme tämmöisen tilapäisen pöydän tuohon noin, niin sieltä saa niitä maksutta ottaa mukaansa, kiitos. Ja samoin sitten siihen karttaan liittyy tällainen World Watch List, tämmöinen vihko, missä on maatietoa näistä 50 vaikeimmasta maasta, mitä niissä tarkemmin sanottuna tapahtuu. Ja myös sitä saa sieltä ottaa mukaansa ja se auttaa rukoilemaan vainottujen puolesta täsmärukouksin. Ja tätä World Watch-listaa on julkaistu 30 vuotta, vuodesta 1993, ja silloin maailmassa oli vainomaita, joissa kristittyjen vaino on kovaa tai ankaraa tai äärimmäistä. Niitä oli 40 niitä maita, ja sinne myös kartta. Tämä kone vaan oli vähän hidas, mä kyllä muuten olin ajoissa. Niin. Nyt niitä maita on 76. Eli tämä kertoo, että vainojen määrä on lisääntynyt. Ja ei se ainakaan toiseen suuntaan ei voida havaintoja tehdä. Ja jostakin syystä tämä näyttää kuuluvan asiaan ja Jumala ei ole sitä poistanutkaan tässä maailmassa.
tiedämme taustat, pohjimmiltaan on kyse, jos mennään oikein raaputetaan, oikein pohjille, niin kyse on paholaisen vihasta Jeesusta kohtaan. Ja Jeesuksen omat ovat tulilinjalla. Ja Jeesus itse kärsi ja hän jostakin syystä antaa myös oman kansansa jossain määrin olla tässä maailmassa vaikeuksissa, mutta toisaalta hän on aina kaikkien meidän kanssamme, kaikissa olosuhteissa läsnä. Yksin ei tarvitse kärsiä. Ja kutsun meitä kaikkia pysymään esirukouksissa. Tiedän, että olemme rukoilevia ihmisiä, ja jos mahdollista, niin siinä voisi olla kurinalaisempikin, ainakin omalta osaltani voin sen sanoa. Ja nyt mä pyydän Annea kertomaan noista lomakkeista, mitä hänellä on kädessä. Mitä niiden kanssa voisi tehdä? Open Doors julkaisee lehteä, joka on maksuton. Ja jos sinulle sitä ei vielä tule ja haluaisit, siellä on keskellä tuommoinen aina sitten rukousmuistio tai kalenteri, missä on ihan semmoisia yksityiskohtaisia tärkeitä joka päivälle rukousaiheita, niin voi täsmärukoilla. Mä laitan kiertämään tämmöisen, missä on lomakkeita. Siinä on 3 eri osioa. Ylimpään, kun täytät yhteystietosi, niin alat saada kotiin maksutta Open Doors-lehteä. Jos haluat lahjoittaa tai liittyä jäseneksi, siinä on 2. kohta. Ja täällä on vähän ihmeesti, nämä on kopioita, niin jonkunlaisen ruksin tai merkin laitat sinne kohtaan, mitä haluat valita. Ja alimmaisena vielä 3. haluan toimia vapaaehtoisena. Eli Open Doorsilla on erilaisia tehtäviä, jos on kielitaitoa tai suomen kielen kielikorvaa tai muuta tämmöistä. Ja sitten tietysti myös puhujalähettiläänä. Niin mä laitan tämän kiertämään. Voitte joko laittaa täytettyänne sen tuonne alimmaiseksi tai sitten palautatte meille jossain vaiheessa. Kiitos. Lomake lähtee nyt kiertämään. Menen eteenpäin. Täällä kuvassa on Open Doorsin johtaja. Oikealla tämä Suomen alueen johtaja tai johtajana toiminut vuosia Miika Auvinen. Tänä päivänä toiminnanjohtajana on Johanna Kultalahti. Ja vasemman puolen herra, muistaako joku nähneensä? Hän on piispa Daniel, irakilainen. Kävi Suomessa 2023 kevättalvella ja hän kertoi Suomessa ollessaan asioita Irakin kristittyjen tilanteesta. Ja silläkin uhalla, että joku teistä on voinut kuulla tästä jotain tai sitten lukea tästä Open Doors-lehdestä, luulen, että kaikki eivät ole, niin mä palautan nyt meidän kaikkien mieleemme vähän asioita tältä näkökulmalta, nimenomaan Irakista. Irakin kristinusko on ikivanhaa. Se on yhtä vanhaa kuin kristinusko yleensä on. Ja tiedetään, että Jeesuksen opetuslapsista apostoli Tuomas perusti seurakuntia sinne Kaksoisvirran maahan. Ja sitten hänestä tietenkin oli johtaja, eräänlainen piispa, eli seurakuntaverkoston kaitsija. Ja hän meni muuten pitemmällekin, hän meni aina Intiaan asti, ja Intiassakin on Tuomas-kirkko. Tuomas oli semmoinen opetuslapsi, että ehkä vähän niin kuin joku meistäkin, että me ensin epäillään kaikkea. No onko toi nyt ihan noinkaan? Minä en usko, ellei mä näe omin silmin kunnolla ja tällä. Mutta sitten kun Tuomas usko, hän tosissaan usko. Ja hän meni kaikkeen maailmaan ja meni tosi kauas, Intiaan asti. Sitten hän painoi kuin veturi eteenpäin. Mikään ei pysäyttänyt Tuomasta. Ole kuin Tuomas. Amen. Siinä omassa kutsumuksessasi. Niin, tämä Irakin kirkko, voimme puhua idän kirkosta. Tietenkin se on jakautunut hyvin, mutta ei mennä yksityiskohtiin. Mä en edes tiedä niin kaikkia yksityiskohtia. Mutta se on kestänyt, kuulkaa, paljon. Se on kestänyt vuosisadasta toiseen ja myös islamin vuosisadat. Ja 600-luvulla sitten tuli Arabian niemimaalta islam, joka meni sinne Kaksoisvirran maahan myös ja aiheutti omat kipunsa. Ja siellä on ollut monenlaista ja vaikeutta ja siellä on
kestetty, vaan Herran armon avulla. Ja se kirkko on siellä olemassa. Tänä päivänä meidän kulttuurista se poikkeaa aika paljon. Sovitaanko, ettei kompastuta kantoihin, kuten esimerkiksi erilaisiin eri kulttuurisiin vaatteisiin tai muihin tämmöisiin tekijöihin. Kysymys on aina siitä, että mitä ihmisen sydämessä tapahtuu. Mulle sopii kaikki muut asiat, kun mä vaan näen ja ymmärrän, että sydän palaa Jeesukselle, niin sitten muut on pikkusen niin kuin sivuseikkoja. Se on hienoa, että ollaan yhtä mieltä tästä. Niin, 2003, tullaan nyt nykyaikaan melkein, niin oli tässä Irakin kirkkoon, tai Irakissa yleensä oli kristittyjä, tiedettiin olevan 1,5 miljoonaa. Tietenkin se oli pieni vähemmistö silloinkin, koska se on useita kymmeniä miljoonia käsittävä väestö Irakissa kaiken kaikkiaan, mutta kuitenkin merkittävä määrä. Sitten tuli Persianlahden sota 2003, ja piispa Daniel meille kertoi Suomessa ollessaan, ehkä se on ollut tiedossa muutenkin joillakin, mutta se tarkoitti sitä, että Irakissa kristityistä tuli riistaa. Se oli kristityille erittäin suoraan sanoen katastrofaalinen asia, mitä silloin tapahtui ja siitä alkaen Irakissa. Ja se jotenkin joutui kaaukseen se yhteiskunta, jollain tavalla se oli vahvempi, järjestäytyneempi, mutta sen jälkeen sitten valta hajosi aika pitkälle ja se joutui myös vähän liian paljon terroristijärjestöjen, eli klaanien alle. Kullakin omilla alueillaan oli hallintoa ja sitten ne oli tämmöisiä käytännössä aika paljon monet klaanit sitten terrorijärjestöjä. Ja se johti sitten siihen, että valtava kristittyjen pakolaisaalto alkoi Irakissa. Ja monet menettivät henkensä siellä niissä levottomuuksissa ja vaikeuksissa. Paljon kidnappattiin kristittyjä, ryöstettiin, heidän omaisuuttaan vietiin. Heistä tuli toisen luokan kansalaisia ja ei samoja oikeuksia kuin muilla kansalaisilla. Ymmärrämme tämän, jotka islamia jonkin verran tuntee, että mitä se on. Ja tällaisiin vaikeuksiin siellä jouduttiin ja valtava maastamuutto. Ja se johti siihen, että nyt 20 vuotta myöhemmin kristittyjä Irakissa on 150 000, korkeintaan 200 000. Eli mä olin aina huono matikassa, mä sain ehdotkin jonain vuonna, niin mutta onko se 10% pudonnut? Jotain semmoista se tarkoittaa. Niin tiedämme, todella iso asia. Ja tämä Daniel itse kertoi, että silloin niinä aikoina myös hänen kotiinsa toi tämä Al-Qaida, joka siellä alkoi sitten nousta, niin toi heidänkin kotiinsa, oliko se nyt ikkunalaudalle tai jotain, niin hylsyn, konepistoolin hylsyn ja vereen tuhritun paperin, ja jossa luki, että 1 vuorokausi aikaa poistua, muuten te kuolette. Ja tätä sai kokea erittäin monet kristityt. Se synnytti sen pakolaisaallon. Ja tämä sattui olemaan, tai oli piispa Danielin 16-vuotispäivä. Ja se oli niin rankka paikka tälle nuorelle miehelle, silloin nuorelle, jos nyt vieläkin aika nuori, että niin sinne Erbiliin, kurdialueelle sitten valtava määrä kristittyjä muutti, niin Daniel kertoi, että 3 kuukauteen sitten siellä uudessa paikassa hän ei käynyt ulkona. Eli voimme ymmärtää, että se oli todella stressaava ja tämmöinen psyykkisesti todella raju shokki nuorelle miehelle, puhumattakaan kaikista muista. Niin tällaisissa oloissa siellä elettiin ja valtava määrä muitakin sitten sinne lähti. Sitten vuosia myöhemmin, 2009, Daniel muutti Ukrainaan, Harkovaan opiskelemaan lääketiedettä. Ja siellä sitten tuli vaikeuksia muslimiopiskelutoverien kanssa hänelle. Ja ne väittelivät erittäin aggressiivisesti häntä vastaan, kun oli kristitystä perheestä Daniel ja näin. Niin tämmöisiä kovia väitteitä, mitä islamissa paljon on. Ja esimerkiksi se, että perusväittämiä, että Jumalalla ei ole poikaa, Raamattu on väärennetty, kristityillä on 3 Jumalaa ja tämmöisiä asioita. Hän ei osannut nuorena miehenä oikein niin vastata ja silloin syntyi hänen päässään ajatus, että voisinko minä alkaa opiskella teologiaa. Muuten mä pistäydytään hetkeksi tuolla Lammilla, kun kerroin, että meillä siellä niitä
irakilaisia veljiä ja perheitä tuli sinne ja heitä kääntyi uskoon. Yksikin meidän oikein lähimpiä rakkaimpia perheitä, niin tämä perheen isä sitten jutteli toiselle irakilaisisälle, perheen isälle siellä heidän vastaantokeskuksessaan ja kävi ilmi, että hän on kääntynyt kristityksi, jota toinen sitten oli aivan ihme, että mitä? Ei mitään, kun sä kääntyy kristityksi. Älä naurata, että voi pojat sen, hän oli aivan ihmeessä ja nauroi ihan itsensä kipeäksi suunnilleen. Mutta nämä alkoivat sitten jutella enemmän ja kaverini antoi hänelle arabiankielisen raamatun tai Uuden testamentin ja rupesivat juttelemaan, kävivät kylässä toistensa luona, ovinaapurina olivat siellä. Ja sitten muutama kuukausi meni, niin tämä toinenkin isä sitten kääntyi Jeesuksen puolelle ja sanoi, että mä haluan kanssa seurata Jeesusta ja mä kastoin myös hänen perheensä, niin kuin tämän ensimmäisen perheen. Koko perhe. Ja sitten tämä toinen isä sitten kertoi mulle jälkeenpäin, hän oli semmoinen tosi nauravainen ja iloinen kaveri luonteeltaan, niin hän sanoi, että kaikenlaisia käsityksiä mullakin on ollut. Ja niin kuin islamissa on ollut merkillisiä käsityksiä, uskomuksia kristinuskosta, mitkä ei pidä yhtään paikkaa, nyt hän tietää sen. Mutta hän esimerkiksi luuli ennen, että kristityillä ei ole ainoastaan 3 Jumalaa, vaan 4. Matteus, Markus, Luukas ja Johannes. Hän oli joskus saanut käsinsä Johanneksen evankeliumia, myöhemmin Markuksen ja muuten lukenut, että jaa, näinkö tämä on? No taas meille nauru maistui, mutta nämä on toisaalta vakavia, mutta toisaalta nämä on vähän tämmöisiä, että kyllä iloakin saadaan kokea. Mutta palataan tänne Danieliin. No sitten hän päätti, että hän aloittaa tällaisen verkkokurssin teologiasta ja aloittikin ja kävi sitä aika paljon, oppi vastaamaan ja keskustelemaan näiden muslimiopiskelukaveriensa kanssa ja antamaan heille asiallisia hyviä vastauksia ja mitä tapahtui. Hän kertoi, että sitten ne muutamat muslimit alkoivat myös kiinnostua Jeesuksesta. Ja se kääntyikin se virta toiseen suuntaan ja tuli aivan toinen, että vaikka on vaikeaa, Jumala osaa kääntää asiat toisinpäin. Niin se on aina Jumalan sanan iankaikkinen totuus on, että vaikka meillä on vaikeaa ja vaikka kärsimme, niin kun me kuitenkin etsimme Herraa ja johdatusta Jumalan kädestä, niin hän on niin pätevä, että hän kääntää asioita usein aivan toisinpäin ja tuleekin siunausta. Ja meiltä kysytään siinä kärsivällisyyttä. Emme ala kiroamaan näitä, että ne on semmoisia kahjoja, että miten voi olla muuta. Vaan kristityt tunnetaan siitä, tai siis pitäisi tuntea siitä, että me olemme maailman ainoa ihmisryhmä, jotka rakastavat myös vihollisiaan. Meidän pitäisi tämä tosi vahva aamen tähän aina osata sanoa. Ja vaikka tiedämme, että ei se ole helppoa, ja meidän lihamme kyllä kamppailee, ja voi sentään, tarvitaan paljon Herran armoa, joskus epäonnistutaan raakasti. Mutta Jumala aina nostaa epäonnistuneen, kun me käännytään hänen puoleen. No tässä alkoi sitten asiat mennä oikein päin ja niin se sitten meni, että Daniel jatkoi opiskelujaan ja tuli pastoriksi Irakissa vuonna 2012. Sitten tuli Irakissa toinen tällainen aalto 2014, kun ISIS perusti kalifaatin Syyrian ja Irakin alueille. No se synnytti taas toisen vahvan suuren pakolaisaallon ja siellä Erbilissä, missä Daniel silloin jo asui, niin sinne alkoi tulla pakolaisia sieltä ISISin alueelta ja hän kertoi, että yhtenä yönä, hän oli siellä jo aloittanut pastorina, ollut 2 vuotta, niin hän keskellä yötä herää, että ulkoa kuuluu paljon ääntä. Mitä siellä on? Avataan ovi ja ikkuna ja katsotaan, niin kansaa kauheasti. Sieltä niitä pakolaisia tuli siinä ainoana samana yönä 1600 henkeä. Äkkiä housut jalkaan ja ulos, mitä voidaan tehdä? Ja sitten niin nopeasti hätämajoitusta kirkossa heille ja apua ja muuta ja sijoitetaan heitä mihin vaan pystytään. Ja se oli se ainoastaan se yksi yö oli se määrä ja sitten heitä tuli. Ja kun Daniel kertoi, että kun hän oli niin kipuillut tämän oman kutsumuksensa kanssa, että miten minä voin olla jonkun pastori, niin sinä yönä Jumala sanoi hänelle, että minä olen kutsunut sinut näiden ihmisten paimeneksi. Se vahvisti. Sitten syntyi toimintakeskuksia, toivon keskuksia. Ja nyt eletään jo siinä vaiheessa, että kun ISIS lyötiin, niin sitten alkoi irakilaisia kyetä palaamaan alueille ja syntyi näitä toivon keskuksia. Eli seurakunnat muuttivat toimintamuotoa radikaalisti. Edelleen on Jumalan palveluksia tai messuja, miten he sen pitävät.
ja edelleen Raamattua, mutta annetaan lääkintäapua, taloudellista apua, mikrolainoja. Kun heiltä on kaikki viety, niin saavat ostaa siemeniä tai kanoja tai mitä ja aloittaa pienimuotoisen bisneksen, että he pääsevät elättämään perheensä ja pääsevät taas jaloille. Niin tällaista on nyt päästy tekemään Irakissa ja Syyriassa erittäin paljon. Traumaterapiaa. Se on yksi kipeimmistä ja tarpeellisimmista asioista ollut, koska monia on kidutettu. Monet on menettänyt kaiken, jos se on erittäin stressaava ja se pelko. Ja tämä on ollut hedelmällistä toimintaa, tämä traumaterapia. Se on todella tarpeellista. Open Doors tekee kaikkia näitä, siis tukee kaikkia näitä töitä Irakissa ja kymmenissä muissa maissa. Ja tämä traumaterapia on yksi kaikkein tärkeimpiä, ja kun puhutaan lapsista, se on tärkeintä. Ja lapset on stressaantuneita ja erittäin kipeitä, ja kun niitä lapsia alkoi tulla sinne heidän seurakuntaansa pakolaisina silloin ISISin vaikutuksesta, niitä perheitä tuli, niin Daniel kertoi, että niin sitten annettiin lapsille taideterapia, piirustusta, tämmöistä muuta, että he saa tekemistä ja sisältöä elämäänsä, niin se oli todella järkyttävää nähdä, mitä ne lapset piirsi. Ne piirsi tankkeja ja pommeja ja mustaa ja kaikkia sellaista, ja tuntui siltä, että Jumala auta näitä lapsia. Mutta heidän kanssaan tehtiin vaan työtä ja tehdään edelleen työtä. Ja oliko se nyt 8 kuukautta vai mikä myöhemmin sitten Daniel kertoi, että Jumalan armon avulla lapset on ruvennut piirtelemään taloja ja kukkia ja autoja ja taivasta ja muuta. Kiitos Jeesus. Se on hyvää työtä. Ja se pelastaa tulevan sukupolven suuremmassa määrin jo pelkästään se, että annetaan tämmöistä apua. Tietenkin Raamattua ja tietenkin rukousta, tietenkin kaikkea sitä, mitä aina kuuluu Jumalan valtakunnan työhön. Minä luulen, että vaihdan pikkasen teemaa hetkeksi ja luulen, että useat teistä ehkä tiedätte jotakin tai paljonkin Open Doorsin taustoista. Kuka luulee tietävänsä aika paljon? Kuka jonkin verran? No niin, te ette vaan kehdannut äsken sanoa. On varmaa, että aika paljon tiedetään. Mutta silti teitä ajatellen, jotka tiedätte vain vähän tai ei yhtään, niin käydään läpi hieman tätä taustaa. Nimittäin Open Doors on tämmöinen kansainvälinen sitoutumaton kristillinen avustusjärjestö, joka toimii vainottujen kristittyjen auttamiseksi ja toimii siis 70 maassa. Ylikin. Ja tukimaita, kuten Suomi, siis tukimaa on sellainen, jossa on jonkinlaista organisoitua järjestelmää, jossa pidetään asiaa esillä, tehdään julkaisuja, lähetetään ihmisiä ja näin edelleen. Ja ehkä taloudellista tukea, se on olennainen. Niin näitä maita on parikymmentä tai yli, Suomi on siis yksi. Ja Open Doorshan tuli Suomeen 2015 vuonna noin virallisemmin, eli toimisto avattiin ja näin. Mutta kaikki alkoi miehestä nimeltä veli Andreas. Ketkä on kuullut nimen? Tosi monet. Se on hänen peitän nimensä. Hollantilaismies, joka nuorena 27-vuotias taisi olla vuonna 1955, niin lähti kuplavolkkarilla Puolaan kommunistien nuorisofestivaaleille, kuplavolkkari täynnä raamattuja. Hän oli ilmoittautunut sinne, ajatelkaa mikä aika, hän oli ilmoittautunut sinne niin, että minä tulen sinne kristittynä, sopiiko? No vastaus oli, että tervetuloa. Ja kupla täyteen raamattuja ja yksin lähti ja kun kertoo, että sitten kun hän ensimmäisen kerran niin ylitti Itäblokin rajan, eli rautaesiripun niin sanotun lännestä itään, kovat tullitarkastukset ja kaikki tällaiset, niin hän mennessään, lähestyessään tullia rukoili näin. Jeesus, sinä joka silloin muinoin teit sokeita näkeviksi, tee nyt näkevät sokeiksi. Että noi tullimiehet enää mun raamattu, niitä on tosi paljon, volkkari täynnä. Ja sitten hän meni tullista ihan sukkana läpi. Ei mitään tapahtunut. Ja hän meni nuorisofestivaaleille, jakoi ne raamatut siellä puolalaisille. No siitä alkoi kaikki. Sitten se homma paisui kuin pullataikina ajan kanssa ja tiimiä tuli ja ihmisiä ja monia maita. Hän kiersi kaikki Itäblokin maat, mitä voi kuvitella, Neuvostoliittoa myöten ja aivan kaikki moneen kertaan.
Ja raamattuja meni todella paljon ja tietysti se läsnäolo siellä. Monta kertaa tuli näistä maista palautetta, että ja kun hän piti siellä myös saarnoja, opetuksia ja muuta, niin jokukin pastori sanoi siellä, missä hän maassa nyt olikaan, niin sanoi, että Andreas, se, että sä oot täällä, se on enemmän kuin 10 saarnaa. Se, että joku tulee tänne, näkee sen vaivan ja ottaa sen riskin, tulee tänne ja sanoo, että teitä ei ole unohdettu. Se vaikutti heihin todella lujasti ja se vaikuttaa myös tänä päivänä, sikäli kun on semmoisia paikkoja, mihin voidaan mennä. Ja edelleen raamattujen vienti on olennainen pointti Open Doorsin työstä, mutta on paljon muutakin, tullaan siihen. Niin tämä nimi Open Doors, avoimet ovet, se tuli juuri tästä. Eli Andreas alusta alkaen opetti, että kaikki ovet on auki. Kaikki ovet on auki. Sitten hän lisäsi vielä, että kaikki ovet on auki, jos ei ole niin väliä, milloin sä palaat. Vai palaatko ollenkaan? Hän oli pikkusen sellainen rämäpää ehkä, voi sanoa. Mutta kaikki perustuu tietenkin Jumalan sanaan ja Pyhän Hengen johdatukseen. Se on ainoa vaihtoehtomme. Olen avannut eteesi oven, jota kukaan ei voi sulkea. Kun Jumala sen avaa, sitä ei sulje kukaan. Ja Andreas eli näkynsä mukaan vuosikymmeniä, ja olennainen pointti aina niissä matkoissa oli se, mitä ilmestyskirjassa Jeesus sanoo jollekin näistä 7 seurakunnasta, vahvista jäljelle jääneitä niitä, jotka olivat jo kuolemaisillaan. Eli varsinkin silloin kommunistiaikana, kun oli suljettua ja kiellettyä, niin Open Doors tähtäsi aina siihen, että seurakunta ei lakkaa sieltä, koska se on tosi vaikeaa ja oli suuri kiusaus lähteä pois ja joskus on pakko lähteä pois, mutta hän toi tämän DNAn Open Doorsiin, että tuetaan uskovia kaikkialla, missä he ovat, ettei vaan maan suola sieltä katoaisi ja ettei se valo, maailman valo vaan sammuisi lopullisesti missään maassa ja millään alueella. Se on se suuri idea. Yksi näistä. Ja hän eli näkynsä mukaan. Hän meni vaan paikkoihin, mihin ei oikeastaan voi mennä. Vähän idea se, että kun lähetysjärjestötkin joskus joutuu kutsumaan lähettinsä pois vaikeista paikoista, koska järjestöt tai seurakunnat ovat vastuussa työntekijöistään. Siitä en missään nimessä ei sovi moittia ketään, koska vastuuta täytyy kantaa. Mutta kuitenkin tässä on jonkin verran semmoinen erilainen idea tässä Open Doorsin työssä, eli se, että mennään aina sinne, vaikka sinne, mistä tullaan pois. Ja kysymys aina on, että jos ajatellaan, että johonkin paikkaan ei voi mennä, veli Andrealla oli tapana sanoa, että miten niin ei voi. Ja ensi kuussa ne on siellä. No vähän vedän mutkia suoriksi, mutta tämä idean ymmärrätte varmaan. Ja sitten rautaesiripun väistyttyä Open Doorsin työ siirtyi erittäin paljon muslimimaailmaan. Siellä se on edelleen tänä päivänä erittäin vahvasti. Toki on Kiina, kommunistimaa, Pohjois-Korea samoin, Intia, hindu-nationalistinen, erittäin vahva hinduvaltio, jossa vainotaan rankasti kristittyjä. Ja monta muuta, mutta muslimimaailma on hyvin keskeinen ja Lähi-idässä ja Afrikassa ja kauempanakin siellä Aasiassa on paljon islamia. Niin. Vahvista jäljelle jääneitä. Se on aina se ajatus ja se, että ovet ovat auki. Tähän ehkä voisi vielä pienen yksityiskohdan veli Andreasta henkilökohtaisesti kertoa, että hänellä oli erikoisia kavereita tai tuttuja. Yhden nimi oli Yasser Arafat. Ne tapasivat toisensa monta kertaa. Ja veli Andreas antoi Yasser Arafatille lasten raamatun, koska Arafatille syntyi tytär. Ja myöhemmin kun tapasivat, niin Arafat oli sanonut, että mä luen sitä mun tytölle iltaisin. Ei kannata etukäteen omassa päässään sulkea ovia. Ja yhtenä päivänä Andreas oli tuolla erittäin surullisen kuuluisassa Gazassa. Tänä päivänä se on erittäin ankara tilanne. Niin Gazassa luokkaa 20 plus vuotta sitten hän oli siellä puhumassa ihan selvää, silkkaa evankeliumia 300 Hamasin komentajalle. Hän kyllä kertoi jälkeenpäin, että oli siellä ryppysiä otsia jonkin verran,
jotkut pyyhki hikeä otsaltaan, jotkut nousi ja lähti pois, mutta suurin osa kuunteli loppuun saakka. Ihan evankeliuma Jeesuksesta. Ovet on auki. Kun Herra ne avaa. Käyn seuraavaksi läpi hieman tällaisia 3 tällaista taustatekijää, miksi vainotaan. Mistä maaperästä nousee kristittyjen vainot? 3 asiaa, siinä ne lukee. Ensimmäinen on uskonnollinen eriarvoisuus, eli sellaisia maita, joissa on joku valtauskonto, kuten islamilaiset maat. Ja silloin muiden uskontojen tunnustajia niin pidetään alempiarvoisina. Islam on ehkä se kaikkein selkein esimerkki tästä asiasta, ja näitä maita on paljon, kymmenittäin, ja muita pidetään väärin uskovina ja jopa vaarallisina, ja sen takia on vainoa. On myös Intian hindunationalismi. Siellä vainotaan sen tähden, koska Intian halutaan olevan hinduvaltio. Sitten on uskontovastaisuus. Puhutaan vaikkapa Pohjois-Koreasta tai Kiinasta. Valtiolla on joku oma ideologia, jonka taakse halutaan kaikki vääntää aivan väkisin, ja sitten tulee vainoa, koska kristityt eivät voi palvella montaa Jumalaa. Ja sitten 3. on korruptio. Tässä tullaan hieman erilaiseen kontekstiin, nimittäin kun yleensä Open Doorsin työssä puhutaan sellaista olosuhteista ja maista, joissa vaino tapahtuu yhteiskunnan puolelta. Eli kristittyjä vainotaan kyllä lännessäkin. Ihan kodeissa, pimennossa, työpaikoissa voidaan tosi rankasti vainota jotain uskovaa. Vaikka oma puoliso, sitähän tapahtuu. Mutta meillä on Suomessa lait ja meillä on oikeusjärjestelmä, mikä on ainakin kohtalaisen hyvä. Me voidaan viedä asioita oikeuteen ja saada oikeutta. Mutta me puhutaan semmoisista maista, missä sä et voi tehdä niin. Jos sä viet muslimimaassa asiasi johonkin oikeusasteeseen, se on yhtä tyhjän kanssa. Koska oikeus on samaa mieltä vainojiesi kanssa. Tällaisista oloista puhutaan. Mutta tässä korruptioasiassa siinä on ehkä hieman eri, osittain ainakin suurelta osalta, esimerkiksi sellainen maa kuin Kolumbia, jota hallitsee hyvin paljon, pelottavan paljon huumekartellit. Ja niille ei hallintokaan voi mitään. Näyttää siltä. Ja kun kristityt eivät lähde huumekartellien kelkkaan, eivät jaa heidän arvojaan, eivät tue heitä, eivät auta heitä, he ovat vainon kohteina. Tätä tapahtuu paljon esimerkiksi Kolumbiassa, silloin joku muukin maa, Etelä-Amerikassa, Väli-Amerikassa. Tällaisissa olosuhteissa korostuu erittäin paljon se, että sittenkin kivusta huolimatta ja vainosta huolimatta me voisimme säilyttää Herran armon avulla Kristuksen mielenlaadun. Niin, että me emme maksa niin sanotusti potut pottuina tai ala vihata takaisin tai tartu muulla tavalla niihin aseisiin, joita käytetään meitä vastaan, koska meidän aseet on erilaiset. Meidän aseet on rukous ja Jumalan läsnäolo ja hyvyys, Jumalan sana. Ja ne on sellaisia aseita, että ne on loppujen lopuksi vahvempia. Rakkaus lopulta voittaa, mutta erätappioita tulee. Monet menettävät henkensäkin valitettavasti uskonsa tähden. Jeesus varoitti tästä. Ja koska laittomuus lisääntyy, kylmenee monien rakkaus. Ja hän puhui siinä niistä vaikeuksista, mitä hänen omilleen tulee tulevaisuudessa. Erikoisesti hän viittasi sellaiseen tilanteeseen, missä sulla ei ole enää esivaltaa tai vastaavaa, jonka puolen sä voisit kääntyä. Laittomuus valtaa alaa. Ja silloin me ollaan omillamme. Me ollaan todella pulassa niin kuin ne on ne 360 miljoonaa vainottua tänä päivänä maailmassa. Vastaavanlaisessa tilanteessa. Niin siinä korostuu se, että kuka mä olen? Olenko mä kristitty vai onko mä joku muu? Onko mä vaan päiväjuntumaa? Vai onko mä Jeesuksen seuraaja? Ja mä haluan olla, toki kumpaakin, mutta ennen kaikkea en halua pelkkä suomalainen, vaan haluan olla taivaan kansalainen. Me voimme voittaa pahan hyvällä. Palaan tähän Danieliin, pienen katkelman verran piispa Danieliin. Hän kertoi Suomessa ollessaan että eräästä toisesta perheestä, jolle kävi samalla lailla. Eli Al-Qaidaan liittyneitä nuoria miehiä siellä heidän kylillään oli. Ja
oli eräs perhe, jonka naapurit oli siinä olleet vuosikymmeniä, oli aina elänyt ihan normaalia, vaikka naapurit oli muslimeita, eläneet niin kuin eletään tässä maailmassa, ei mitään erikoista, mutta sitten kun tuli Al-Qaida, niin tuli merkillinen viha. Ja sitten muslimit alkoi vihata kristittyjä ja alkoi uhata heitä ja pakottaa heitä lähtemään ja anasti heidän talojaan ja maitaan ja mantujaan. Niin tälle yhdellekin perheelle kävi samalla tavalla, että Al-Qaida alkoi uhkailla heitä ensin, ihan naapurimies siis, liittyi Al-Qaidaan ja alkoi vainota heitä. Ensin uhkailla entiset ystävät. Ja sitten jonain päivänä tai yönä sinne oli tullut samalla tavalla, että konepistoolin hylsy ja verinen lappu. Teillä on 1 vuorokausi aikaa lähteä, jos haluatte elää, muuten kuolette. No perheelle tuli tietenkin kiire. Lapset ja kaikki on siinä ja me lähdemme, emme halua kuolla. Ja niin ne sitten pakkasivat kiireellä lähtöä ja sitten ennen kuin he lähtivät, niin tämä perheen isä meni sinne naapuriin sen ovelle, joka oli heille sen uhkauksen tuonut, koputti oveen ja naapurin katsoi siellä ja mitä sä täällä teet? Haluatko että mä ammun sinut heti? Ei, mä tulin kiittämään. Te olette olleet hyviä naapureita, mä tulin kiittämään tästä, niin kuule, naapurin muslimi alkoi itkeä. Ja halasi. Ja sanoi, että jos haluatte, mä suojelen teitä. Ei, me lähdetään. Täällä ei ole turvallista, me lähdetään, mutta rakkaus voittaa vihan. Kuka mä olen? Älä anna kyynisyydelle tilaa. Se on meidän taisteluaseemme. Vaikka pahaa tapahtuu, sun ei tarvitse maksaa samalla mitalla. Ja tämä on se, mitä mä kehotan oikein tosi sydämestä rukoilemaan jatkuvasti vainotuille kristityille, että heidän sydämensä säilyisi sellaisena pehmeänä ja avoimena Jumalalle, ettei tule kovuutta, vaikka kokemukset on rankkoja. Niihin ei pysty edes samaistumaan, ne on mitä on. Jumala yksin tuntee nämä asiat tarkasti. Rukouksesta on jo puhuttu. Siinä on 3 asiaa, joita voimme tehdä. Rukoilla, jatkaa rukousta ja sitten se kiersi siinä ne lomakkeet. Voit liittyä esirukoilijoihin oikein silloin kurinalaisesti tilaamalla lehden. Ja muutenkin saat tietoa. Ja yksi Open Doorsin perusarvoista kaiken kaikkiaan onkin se, että me olemme rukouksen ihmisiä. No tämä ei ole mitään uutta meille varmaankaan yleensä, mutta kuitenkin haluan vaan tätä tähdentää, että täsmärukouksia, että me tiedämme niin kuin nimiä, maita ja asioita, yksityiskohtia ja osaamme rukoilla kohdennetusti. Muuten täällä järven päässä on paikallinen Open Doors-rukousryhmä. Ja mulla on siitä tietoa jossakin salkun uumenissa, mutta mä otan sen tonne pöydälle myös. Ja täällä on paikallinen koordinaattori, joka kokoaa ryhmää. Jos sä haluat liittyä tähän rukousryhmään tai haluat tietoa siitä, että mistä on kysymys, niin tule sitten puheille sinne, niin annetaan yhteystietoja tästä asiasta. Ja mä suosittelen, vaikka täällä tuntuu olevan tosi paljon toimintaa täällä arkilla. Yritetään ottaa kohta yötkin avuksi, kun päiviä niin paljon. Mutta kuitenkin niin tämmöinenkin vaihtoehto, keille Jumala sen antaa, niin silloin se on oikein. Sitten tue työtä, sen minkä voit. Ja itsekin olen henkeen ja vereen seurakuntaihminen. Mä todella aina tähdennän, että tue seurakuntaa. Mutta sitten meillä on myös se mahdollisuus, Jumala on antanut monille meille mahdollisuuden antaa jonkun siivun myös jonnekin muualle. Ja vakituinen tukeminen Open Doors tai jollekin muulle, mikä on sulle, niin se on hyvä asia. Ja Jumala näistä meille puhuu. Ja sitten ollaan oikealla jäljellä, kun me seuraamme sitä, mitä Jumala kullekin sanoo. Meillä on tuolla kirjoja. Ja joillain teistä on joitain näistä kirjoista, olette lukeneet, hyvä. Ja jos haluat, niin voit vaan ihan katsella ja tutustua, että ehkä hankit myöhemmin, mutta on totta kai mahdollisuus hankkia nytkin. Pientä varastoa sieltä löytyy. Ja mä mainitsen joistain näistä hieman, nimittäin tämä kirja Sanan salakuljettaja. Tämä on Open Doors-järjestön peruskirja oikeastaan. Tarkoittaa sitä, että tämä kirja kertoo veli Andreaan tarinan vuodesta 1955 vuoteen 1967. 12 ensimmäistä vuotta, mistä kaikki alkoi, miten hän sen teki ja mitä tapahtui, miten kuplavolkkari lähti Puolaan ja näin edelleen. Muuten tämä kirja on ilmestynyt suomeksi
aikaisemmin eri nimellä Piikkilanka ei pidätä. Muistaako joku lukeneensa? Se tuli suomeksi varmaan 70-luvulla. Tämä on sama kirja uutena laitoksena. Niin näitä on saatavilla ja näitä kaikkia kirjoja, mitä tässä nyt mainitaan, niin voi ostaa rahan lisäksi, käteisen lisäksi niin kortilla ja lähimaksulla. Ja yksi poikkeus tähän asiaan tulee. Kaikki nämä Open Doorsin tuotteet toimii tällä tavalla. Miljoonan ihmeen yö on toinen todellinen jännitystarina. Mä viittasin siihen, että Open Doorsilla on semmoinen tietty tapa vastata haasteisiin. Ja kun Kiinaan vietiin raamattuja 60-70-luvulla jopa isohkojakin määriä, kymmeniä tuhansia jopa, niin jonain päivänä 70-luvun lopulla ihan Kiinan kristityiltä tuli Open Doorsin johtajille pyyntö, että voitteko te tuoda meille 1 miljoona raamattua? No Open Doorsilla on tapana vastata vain yhdellä tavalla. Joo, me tuodaan. Kukaan ei tiennyt, miten semmoinen on mahdollista, onko se mahdollista. Mutta tämä kirja kertoo koko tarinan, täällä on myös kuvaliite. Ihan siis tarkkaan dokumentoitu tapahtuma. Eräänä kesäisenä yönä vuonna 1981 erikoisvalmisteisella proomulla vietiin Kiinan rannikolle 1 miljoona raamattua. Niin siitä tarinasta on tuo kirja. 1 miljoonan ihmeen, ja kyllä niistä muutama 100 000 meni viranomaisille, mutta suurin osa meni kyllä, oli koordinoitu, että kaikkialta Kiinasta tullaan sinä samana yönä sinne tietylle rannikolle hakemaan, ja se vielä viivästyi, ja osa kerkisi lähteä takaisin, ja se oli kauheita vaikeuksia. Se oli kyllä semmoista. Mutta tämä Jumalan valtakunnan työ, mä oon joskus sanonut, että tämä on niin kuin semmoista siunattua sekamelskaa. Aina menee asioita täysin pieleen, ja me ollaan ihan pulassa, ja Jumala aina jollain ihmeen tavalla järkkää jaloilleen sitten se on loppujen lopuksi, että ei tarvitse olla liikaa huolissaan kaikista yksityiskohdista, voi toki tehdä parhaansa. Mutta toi on esimerkki myös tästä periaatteesta, että niin, salaiset seuraajat, tämä on dramaattinen kirja. Siinä vähän sanotaanko, että silmät hikoili välillä, kun mä tätä luin. Tämä kertoo siis eräästä Lähi-idän maasta, kun siellä muslimeita kääntyi kristityksi. Mitä kaikkia tapahtui. Siis tosi tarinoita täynnä tämä kirja sieltä. Niin, jotkut menetti henkeensä, nekin täällä kerrotaan sitten. Salaiset seuraajat, veli Andreas ja Aljanssen. Sitten on noita muita, kun ovet avautuvat, kirja kertoo siitä, miten Open Doors tuli Suomeen. Operaatio Niinive on Joonan kirjan selitys, veli Andrean kirjoittama erinomainen opetuskirja Joonan kirjasta. Todellinen rukoustaistelu, veli Andrean kirjoittama myös. Sitten on Open Doors-tuotteita, on Pipo. Mulla on nyt täällä, hetkinen, tossa. Joo, syksy tulee ja siinä on Open Doorsin logo, kala ja piikkilanka. Ja tästä on hyötyä silloin, jos sä oot vähän arka puhumaan Jeesuksesta tai jotain, niin paat tää Pipo päähän, niin joku kysyy, että mitä toi tarkoittaa, niin sit sä pääset keskusteluun. Samoin sitten tämä kangaskassi, toi Pipo on 10, no hinnat lukee tuolla. Ei ole rajoja, ei vankilan ovia, jotka ovat suljettuja meiltä, kun me rukoilemme. Se on suomeksi toi teksti. Veli Andrealta. Kangaskassi. Sun tarvitsee enää näitä muovikasseja rahdata sieltä ostaa kaupasta. Ja sitten vesipullo. Onko meillä niitä täällä? Ei. Vesipulloa, semmoista kivaa pientä, noin, ja sitten sateenvarjoa, niin on saatavissa. Nämä on siis kannatustuotteita. Kirjan ostaessasi sä tuet kertaluontoisesti sen kirjan hinnan verran, tai mikä siitä nyt se netto, niin Open Doorsin työtä. Se ei ole ainoastaan se, että osta joku kirja, vaan se on työn tukemista. Ja sitten sä saat myös hyvää luettavaa tai hyödyllistä tarviketta jotakin. Mutta sitten tämä kirja, onko meillä täällä, ei tainnut olla, niin tämä minun kirjoittama kirja 7 sanomaa, liittyy myös vainottuihin kristittyihin. Se on vuosi sitten ilmestynyt kirja, 7 sanomaa, opetuskirja ilmestyskirjaluvuista 1, 2 ja 3, varsinkin 2 ja 3, eli 7 Aasian seurakuntaa, joille Jeesus lähetti viestit. Ja nämä kaikki 7 seurakuntaa olivat marttyyriseurakuntia. Ja kaikki, mitä suomen kielellä on saatu irti niiden seurakuntien taustoista, elämästä, tilanteesta ja omaa opetustani siitä, niin tässä kirjassa. Ja ehkä mä nyt sanon tämän vähän rohkeasti, mutta sanon nyt kuitenkin, että kun mä uskon, että
ne 7 seurakunnalle lähetetyt viestit sopivat kaikille seurakunnille kaikkina aikoina kaikkialla maailmassa, niin mä silti toivon, että me ei tarvittaisi sitä kaikkia oppia niin, että millaista on elää vainottuna. Mutta maailma on arvaamaton ja vaikea, mutta me voimme kuitenkin senkin kautta samaistua niihin, jotka tänään kärsivät. Ja tätä kirjaa on saatavilla käteisellä tai sitten MobilePayllä tai sitten annetaan maksutiedot perään. Ja tästä kirjasta, vaikka tämä ei ole siis Open Doorsin julkaisu, mutta tästä menee, joka kirjasta menee 25% suoraan Open Doorsin tukemiseen. Kristuksen ruumis on yksi hengellisesti. Rakenteellisesti se on jakautunut monenlaisella tavalla ja se on ihan okei. Ainakin minulle. Kyse on aina ihmisten sydämistä ja siitä, että säilytämme hengen yhteyden. Sitten voimme olla vaikka minkälaisissa rakenteissa ja monia yksityiskohtia, kulttuureja. Se on ihan hyvä. Jeesus sanoi, että kaiken, minkä olette tehneet yhdelle näistä minun vähemmistä velistäni, sen te olette tehneet minulle. Kuten tämä Danielin ja tuhansien muiden esimerkki kertoo, niin me saamme palvella loppujen lopuksi Jumalaa palvellessamme ihmisiä. Pohjimmiltaan on siitä kyse. Se on myös täällä. Aina, minkä sä teet. Joku siivos tämän kirkon, kiitos siitä. Kun sä teit sen Herralle, se on kullan arvoinen palvelus. Ja mikä tahansa, aivan kaikki. Me tehdään ne Herralle ja silloin saa itsekin ilon. Ja sama on tässä sitten. Kyse on siitä, että me tahdomme olla omalta osaltamme tekemässä sitä, mitä Jeesus haluaa näille ihmisille tehdä. Kertoa, että teitä ei unohdeta. Me tuomme teitä sen, minkä me voimme. Me rukoilemme teidän puolestanne. Ovet ovat auki. Jumalan sana ei ole kahlehdittu. Jeesus sanoi, minä olen avannut eteesi oven ja kukaan ei voi sulkea. Nämä kaikki on Jumalan sanaa. Ja tuuli puhaltaa edelleen, missä tahtoo. Johannes kirjoitti evankeliumissaan ja viittaa jokaiseen hengestä syntyneeseen. No, ihan lopuksi, niin Jeesus sanoi, että minä olen teidän kanssanne joka päivä maailman ajan loppuun saakka. Jeesus tahtoo levittää evankeliumia joka paikkaan. Kun viittasin tähän Irakin tilanteeseen, niin näitä toivon keskuksia, eli seurakuntia, jotka ovat muuttaneet toimintaperiaatteita ja laajentaneet huomattavasti näihin aiemmin mainittuihin suuntiin, niitä on syntynyt tänä päivänä Irakiin 150 ja Syyriaan 287. Ja se on ollut hyvin keskeinen asia näiden ihmisten tukemiseksi ja auttamiseksi. Ja niissä olosuhteissa syntyy hankalia, kipeitä tilanteita, joihin aina Jumalalla on jonkinlainen vastaus. Kerron ihan päätteeksi vielä yhden tarinan tästä Danielista ja hänen tilanteestaan siellä Erbilissä. Nimittäin silloin 2014, kun pakolaisia alkoi tulla, niin sitten kovasti nähtiin vaivaa heidän auttamiseksi. Ja aina vaan tarpeet oli suuret. Ja sitten nämä perheen isät tulivat joskus Danielin luokse ja sanoivat, että voitko auttaa meitä sellaisessa asiassa, että kun me joudumme lähtemään kotiseudultamme ja meillä ei ole enää mitään, eikä talojamme eikä kirkkoja eikä mitään, niin kuitenkin meidän lapset on tässä ja ne on aina tottunut viettämään joulua. Voidaanko me jotenkin järjestää joulujuhla meidän lapsille? No vaikea kysymys. Daniel sanoi, että kaikki raha menee puhtaaseen veteen, osa porukasta asuu edelleen teltoissa ja konteissa, ja mä en tiedä, suoraan sanoen tiedä, mistä me repäistään sen verran lisää rahaa. Tarvitaan ainakin $700, että voitaisiin jonkinlainen joulujuhla järjestää lapsille ja perheille. Ja tämän keskustelun aikana, tai siinä yhteydessä, niin hänen puheilleen tuli mies, joka oli selvästi kidutettu jollain tavalla. Hän oli niin kuin rujo olemukseltaan ja jotenkin lyöty henkilö. Ja hän tuli ihan tuntematon kaveri ja ojensi sitten Danielille rahaa
joulujuhlaa varten. Hän katsoi, tässä on $1,000. Ootko varma, näin paljon? Kyllä, se on oikea määrä. Ja Daniel sitten kutsui häntä, tule meidän joulujuhliimme. Olet lämpimästi tervetullut meidän joulujuhliimme. Nyt me järjestämme sen juhlan. No, mies sanoi, että tästä lähtien te tulette näkemään minut joka päivä. Ja Suomessa ollessaan Daniel kertoi, että sen hetken jälkeen hän ei ole koskaan nähnyt tuota miestä. Paitsi aina, kun hän heidän seurakunnassaan viettää ehtoollista ja hän kohtaa ehtoollismaljan, hän näkee ton miehen kasvot. Jeesus on omiensa kanssa jokaisena päivänä maailman ajan loppuun asti. Ehkä hän vieraili tuon rujon miehen muodossa sen raadellun ja revityn seurakunnan keskellä samaistuakseen heihin ja kertoakseen heille, että ette ole yksin. Mä tiedän, mitä te tarvitte. Mä haluan tuoda iloa lapsille ja perheille. Mä haluan siunata teitä. Ja hän siunaa heitä meidän muun Kristuksen ruumiin kautta. Maailma on vaikea paikka. Me voidaan rukouksillamme, palveluksillamme tehdä siitä kohtuullisempi ja välittää Jumalan siunausta. Nyt me rukoillaan hetki. Jeesus, kiitos. Kiitos siitä, Jeesus, että sä olet itse kulkenut kipujen ja kärsimysten tien, ja se oli rankkaa. Emme pysty sitä kuvittelemaan lähimainkaan täysin. Mutta kuitenkin olet osoittanut sen tien, että se mikä on taivaallisen Isän avaama ja siunaama tie, sen voi kulkea. Ja se on kuitenkin siunattu tie. Tiedämme, että sun ruumiis tässä maailmassa tänä päivänä todella on runneltu, pahoinpidelty, hakattu, hyljeksitty, poispotkittu suurelta osalta. Ja jokainen, joka tätä on joutunut kokemaan, kuitenkin on meidän veljemme ja sisaremme. Heidän asiansa on meidän asiamme. Olemme saaneet heidän puolesta rukoilla ja saamme jatkaakin. Ja suo Herra, että olisimme rukouksessa kestäviä myös tällä alueella ja omassa seurakunnassa, omien läheisten suhteen ja kaikkialla. Siunaamme erikoisesti nyt Irakia ja Irakin uskovia tänään, kun on heistä puhuttu. Siunaamme myös kaikkia uskovia, rukoilemme heidän puolestaan kaikissa vainomaissa. Sä tunnet jokaisen nimeltä, vaikka meille he on enimmäkseen tuntemattomia, mutta ei sulle. Jeesus siunaa heitä ja siunaa tätä seurakuntaa ja meitä itse kutakin meidän asioissamme, iloissamme ja murheissamme. Kiitos, että olet kanssamme, meidänkin kanssamme aina. Aamen.